Guys, today I'm going to show you how to buy the new rivet in my winter car. The rivet is not given to you. You must contact the seller by phone. You can find the seller phone's number inside the new shop on a poster. There is the phone number, guys. You need to call the seller at your house. Pick up the phone and use the keyboard numpad to enter the full phone number shown on the poster. Wait for the call to connect. Listen until the NPC hangs up. If the call is done correctly, the game responds. A map pin appears after the call ends. The seller only appears during daytime. The seller is the firewood guy. You can buy the rivet body shell from him. Päivä. Tuollahan se on siinä Aato. Se on velipojalta jäänyt tuo projekti tuolle. Se meinasi se entisööpisee. Ja no siinähän sitten kävi niin, että velipoika muutti ihan toiselle paikakunnalle eikä se viistänyt ja ruveta siirtelemään perässä Aatua. Niin minä sitten ostin häneltä, ei minä maksanut kuin 100 markkaa siitä, ajattelin, että minä ostan häneltä ja mitä siitä oli jäljellä. Ja ajattelin, että minä sitten myyn se osina eteenpäin koko Aaton, niin eipä osaathan tuosta on lähtenytkin aika hyvin. Ja sitten sanoi, että kyllä siitä on enemmän osannut kuin 100 markkaa niitä osista, niin ihan hyvin voitolle jääpi tuosta. Mutta nyt olisi hyvä saada koko loppuosa, siinä on niin Aaton kori on, ja siinä on lohko löytyy ja sylinteri kanssa, ja ne on ihan kaikki on kunnossa, ei oo mitään. Nämä pitäis vähän pois, en pitäis vähän muuta tavaraa tuohon vaijaan. Ei oikein tilaa pitää tuosta autoa tuossa kun näin. Eihän se minun auto oo, eikä minä sitä rakentaa osaa tehdä se kummemmin sillä mitään. Hyvähän se on se joku, mitä minä muistin. Sulla oli se japanilainen pieni auto silloin ja tahtoisin, että näkistä oli laitettu. Ja ajattelin, että vähän hyvä kun minä olen kyläpoika, niin laittaa näkistä. Ihan niin en minä kesto enempää, se on se 500 markkoa tästä minä ottisin ja jos me sillä tehtäis kaupat, niin olisi oikein hyvä. En viittis tinkkimään lähteä alemmas enää. Mutta se ei oo iso raha tästä.